Tervetuloa tänne Raksapodin pariin. Tänään me puhutaan uretaanista. Raksapodi. Elikkä tänään tosissaan puhutaan täällä uretaanista ja semmoisesta tahmeesta keltaiset vaaleista massasta, mutta ennen sitä esitellään täältä toiselta puolelta pöytää. Siellä on kans vähän niinku alasopiva paita nyt päällä taas, että Jarkko Nyyman. Kiitos, kiitos. Ja toisella puolella pöytää meidän tähtivalmentaja Mikko Merelä. Ja kuten kuvasta huomaatte, jos tätä YouTubesta katselette, niin meillä on hyvin yhtenäinen asuste tällä kertaa. Olemme pukeutuneet asianmukaisesti. Meillä lukee WTF, eli what the fuck. Eikö se siitä? Worst office fix, world stuff. Ai niin joo, siitä se. Eli meillä on täällä tänään vieraana myöskin puhumassa rakennuskemiasta. Meillä on toimitusjohtaja Mikko Ikonen ja sitten Ville Aalto, tuotepäällikkö. Tervetuloa meidän lähetykseen. Kiitos. Kiitos. Mahtavaa, että pääsitte messiin. Kiitos kutsusta. Nyt mä uskon, että aika monella ihmisellä on joku käsitys uretaanivaahdosta tai uretaanista ylipäätään. Ja jos ei ole itse sitä käyttänyt, niin ainakin sitä on nähnyt, että se on sitä mössöä, mitä tunkee tuolta ovien ja ikkunoiden välistä. Tai ehkä se on se kontaktipinta normi ihmisellä uretaani, mutta sitten meille ammattilaisille se on himppasen tutumpi aine sitten, että sitä tulee käytettyä aika monipuolisestikin. Niin tänään sitten päästään tästä uretaanista ja uretaanin vaahdosta sitten pikkusen enemmän kartalle, vaan mitä Mikko? Kyllä juurikin näin. Että mutta käydään nyt aluksi tästä vaikka läpi vähän vieraista, että saa vaikka Mikko aloittaa, että kerros vähän, miten sä oot alalle sitten eksynyt ja vielä tommoseen pestiin kuin toimari paikalla, että onko niinku rakennusalan kautta tultu ruohonjuuritasolla vai miten kautta tommoseen pestiin pääsee? No mun tapauksessa se oli näin, että isä perusti reilu 30 vuotta sitten rakennuskemia yrityksen ja siitä sitten on varmaan toiselta ikävuodelta saakka niin on jonkinmoista, jos ei etikketöintiä. Siihen aikaanhan se lähinnä oli, että päässä oli vähän viikkorahaa tai vastaavaa, mutta tuotteiden parissa on kyllä aika tiiviisti ollut sitten siitä lähtien erinäisissä roolissa, että on tehty laidasta laitaa enemmän sitä yritysjuttua ja sitten tämmöisiä hallinnollisia hommia, mutta sitten tuossa viimeiset 20 vuotta on kuitenkin todella ahkeraa ollut tuotteiden kanssa tekemisissä, koulutuksissa ja kehittämässä niitä ja testailemassa ja valikoimaa kehittämässä sit sen mukaan, että mitä on vähän niin kuin ala muuttunut. Teillä on yrityksen nimi on Rakennuskemia. Se viittaa johonkin laboratoriomaiseen. Onko teillä laboratoriomainen työskentelytila vai mitä te teette, Rakennuskemia? Joo, on meillä ikään kuin laboratoriomainen testihuone ja tilat ja näin, mutta ei ole ihan vastaavia välineitä kuin mitä jossain valmistamassa tehtaassa. Eli tosiaan niin me Rakennuskemiassa, niin meidän päärooli on käytännössä etsiä niitä tuotteita, kehittää yhdessä valmistajien kanssa sellaisia tuotteita, mitä rakentamisessa tai remontoinnissa sitten tarvitaan. Ja joskus ne on meidän omia tuotemerkkejä, ja nyt esimerkiksi tänään puhutaan uretaaneista, niin pääroolissa on tämä Tytani, mikä on Selenan tuotemerkki ja valmistava tämmöinen kokonaisuus sitten. Kyllä. Sitten meillä on tuotepäällikkö Ville Aalto, joka sitten olet nestori sitten näissä ja asiantuntija varsinkin uretaanissa. Mutta mikä sun pesti sitten tuotepäällikkö, mitä se pitää sisällä sitten rakennuskemiassa? No joo, mä oon alkujaan niin kuin ympäristöalan insinööri, että oon vähän sattumalta ajautunut rakennustuotepuolelle. Ensimmäinen työpaikka oli tämmöisessä tehtaassa, mikä valmisti ihan näitä uretaanivaahtoja. Ja siellä oli laboratoriotakki päällä, kehittelin sitten noita uretaanireseptejä, että ihan niin kuin komponentteja sekoittelin keskenään. Ja siitä sitten toisen sattuman kautta rakennuskemialle tulin tuotepäälliköksi ja nykyään sitten
pidän koulutuksia ja tietysti näitä tuotteita valmistajien kanssa zoomaillaan ja haetaan aina uusia ratkaisuja, että aika semmoista monipuolista tekemistä. Että. Se on mielenkiintoista, että aika moni tuote, mitä rakennusalalla käytetään, kun me valitaan, oli se liimaa tai uretaania tai vaikka ihan perinteistä maalia, niin sen taustalta löytyy hirvittävä määrä siis kemiaa ja siis laboratoriotestejä. Ja että se on jotain aivan muuta kuin sitten mihin me sitä käytetään, mutta se on siis aivan oma tiete ja ammattilajinsa sitten tämmöinen laboratoriotestaaminen. Ja siis kemiaahan se sillä tavalla on, että ne on eri yhdisteitä ja sattumusten kautta sitten viisauden kautta löytyy sitten jotakin uusia tuotteita tai miten vaikka joku tuommoinen uretaani valmistetaan, niin se menee sitten meikäläisen hatu yli kyllä. Että ei vissi ihan yläaste kemialla pärjää. No tämähän on niin kuin polymeerikemiaa, mutta tämä on semmoista, että mikään oppilaitos ei suoraan kyllä opeta mitään uretaanin tekoa, että se on tämmöinen soveltava tieteenlaji käytännössä kemian tekniikkaa kuitenkin. Että. Oliko se hyvä kemiassa? En. No niin. Mutta kai siitä taas löysit sitten kuitenkin. Kai se kuitenkin siitä, että tekemällä kuitenkin ne hommat niin kuin parhaiten näin, oppii. Näin se on ja kuitenkin oli hyvät opettajat siihen aikaan jo. Että tarkoitan niin kuin työnantajan puolesta, että pääsi hommasta jyvälle. Että, mutta kyllä se useamman vuoden vei, että sä tajusit, mitä tuo pullon sisällä niin kuin tapahtuu. Että. Ihan varmasti. Ja tätä on mun mielestä aika hyvin, varsinkin tämä titania on kyllä esillä tuolla rautakaupoissa että, ja lemyillä, että aika monesti tämäkin pullo on itselle tarttunut matkaa ja hyväksi todettu, mutta näitä on ihan valtava kirjo erilaisia vaahtoja, että näin käyttäjälle olisi paljon helpompi, kun olisi vain se yksi pullo, mutta et tulee joskus sellainen runsaudenpula siinä hyllyllä, että täytyy oikeasti tietää sitten. Varsinkin jos sä teet ammatiksessa asioita, niin pitääkinhan sun tietää sitten, että niissä on erilaisia ominaisuuksia ja ettei käytä vaan sitä yhtä pulloa. Paljon muuten titanilla on erilaisia niinku, näitä vaahtoja tällä hetkellä? Kyllä niitä yli 10 on, mitä niinku hyllystä löytyy. Että siinä on jo aika iso kirjo sitten kuitenkin. Joo, ja valmistajan kannalta tietenkään niitä vieläkään palikoimassa Suomessa tarpeeksi. Mutta eikö se olisi etu, jos koettaisiin yhdistää samaan tuotteeseen mahdollisimman monta, vaan onko sillä, että tietty määrä kemiaa mahtuu vaan? Niin, siinä voi olla sitten tämä, että kuitenkaan se kesämökkiläinen ei halua maksaa sitä pro-vaahdon hintaa, missä on ne kaikki ominaisuudet, että kyllä varmasti tarvitaan niinku eri tason tuotteita ja sitten näitä applikaatioita nykyään liimataan paljon uretaanivaahdolla ja siihen taas niinku tommonen ihan perusuretaani ei ole hyvä, että koska se paisuu, niin se liimaus ei oikein tahdo semmoisella onnistua. Että. Kuinka pitkään siis uretaania on käytetty rakennusteollisuudessa ylipäätään? No, se lähtee, se on tuolta 1950-luvulta, kun se kehitettiin tuo polyuretaani, yksi komponenttivaahto, ja Suomessa se käyttö yleistyi tuossa 80-luvulla. Että, ja koko ajanhan se käyttömäärä varmasti kasvaa ja tuotteet kehittyy. Että se on oikeastaan hyvä tietää myös, että tämä pullovaahto on eri tavaraa, mitä on sitten nämä uretaanilevyt, että se on sitten taas erilainen kemia niissä. Tämä on se perus, mutta molemmista yleensä puhutaan, että uretaanilevyä ja uretaanivaahtoa, että se menee helposti kyllä semmoisessa niin sanotusti raksapuheessa kyllä ihmiselle. Ja käsikädessähän niitä käytetään monesti työmaalla niin. Sitten. Kyllä, kuitenkin, että. Kun eihän niin kuin harvaa taas, ketä valmistaa uretaanilevyjä tai vastaavia, niin ne on käytännössä vissiin kaikki suoraan nostanut kädet pystyy taas vaahtojen osalta. Ne sitten suosittelee niin kuin eri valmistajien vaahtoja, mutta ne on pysynyt taas siinä skeneessä sitten taas kokonaan niin kuin itse. Että. Joo, kyllä levyntekijät tekee levyä ja vaahdontekijät pullottaa sitten taas eri prosessissa vaahtoa, että ne on kaksi eri maailmaa kuitenkin.
Ennen kuin mennään tuohon, että mitä tämä tarkemmin on ja mihin sitä käytetään, niin palataanpa Mikko hetkeksi tuohon rakennuskemiaan. Siis ihan kiinnostaa vaan teidän yrityksen historia. Sanoit, että sun isä on perustanut sen, oliko 30 vuotta sitten vai mitä? Joo, reilu 30 vuotta sitten. 88 tasoon. Joo, onko teillä ihan perheyritys? Joo, me tehtiin siis sukupolven vaihdos tuossa, mitäköhän se oli, 2008 vai 90 sitten oli. Aika menee nopeasti, niin meitä on nykyään siis, mä oon pääomistajana rakennuskemiassa ja nyt meillä on kaksi osakasta siinä mukana ja näitä ensimmäisiä yrityksen työntekijöitä, niin lähdettiin sitten puhaltaan yhteen hiileen. Joo, että pienestä on lähdetty, mutta minkäs kokoinen firma te nykyään olette henkilöstömäärällisesti vaikka? Joo, meitä on tällä hetkellä 21. Joo. 21 on ja Ruotsiin myös perustettiin tuossa muutama vuosi sitten tytäryritys ja sielläkin. Onko senkin nimi Ruotsissa rakennuskemia? No itse asiassa on. No niin. Mutta sillä taitaa olla sivutoiminimikin sitten vähän yksinkertaisempi. Kyllä. Mutta toistaiseksi ollaan sitä samaa käytetty. Joo. Hyvin se taipuu. Taipuu sitten Ruotsissakin vissiin. Joo. Mutta täytyy sanoa, meillä on muillakin tuossa vähän suunnitteilla, niin niille me ollaan sitten menty vähän eri nimellä sitten tuolla englantia puhuvissa markkinoissa. Kyllähän se voi olla ihan fiksua. Joo. Fiksua. Hyvä. Palataanko näihin vaahtoihin? Siis mitä tämä on? Mitä se uretaanin vaahto on? Mistä se tehdään? Mitä siellä pääasiallisesti on sisällä? No, siinä on sanotaan kolme semmoista pääkomponenttia, mitä tuolla pullon sisällä on. Eli siellä on ponnekaasuja erilaisia. Sitten siellä on tämmöinen polyoliosa ja sitten siellä on tämmöinen isosyanaattiosa. Ja käytännössä kun tuommoinen tuote valmistetaan, niin sinne ajetaan se polyoli ja isosyanaattiosa nestemäisenä. Sitten tuo pullo suljetaan, eli siihen tulee venttiili. Ja sen jälkeen sinne ajetaan ne ponnekaasut sisään ja sitten tuote ravistetaan koneellisesti aika voimakkaasti. Ja siinä menee noin vuorokausi, että se perusreaktio siellä tapahtuu. Eli esimerkkinä, että jos me tänään valmistetaan tuommoinen pullovaahto, niin seuraavana päivänä sille vasta tehdään laadunvalvontakin, että se niin kuin menee vuorokausi käytännössä. Annetaan sen kehittyä. Mutta siitä sitten tuote on käytännössä käyttövalmis, eli timpuri myymälästä hankkii tuotteen. Siinä ei tarvita käytännössä muuta kuin pistoolivaahdossa se pistooli, millä sitten tuotetta annostellaan. Ja tuote toimii siten, että nämä ponnekaasut työntää tuotetta ulos, tuote reagoi voimakkaasti ilman kosteuden kanssa ja siitä syntyy tämmöinen laajeneva mokko sitten, mikä liimaa ja eristää ja kiinnittää. Ja tosiaan jos ilmassa ei ole lainkaan sitä suhteellista kosteutta, mitä nyt voi vaikka netistä katsoa Forecan sivulta, että mikä on tänään lämpötila ja mikä on kosteus, eli kosteutta pitää olla siellä työtilassa, että tuote vaatii sen kosteuden, että se sitten kovettuu ja laajenee. Ja siinä työvaiheessa niin sitten usein ihmetellään sitä, että sulla on vaikka 750 millilitraa tuo nimellissisältö, että miten siitä voi 65 litraa tulla vaahtoon. Eli ei sinne tosiaan ole punnerrettu sitä 65 litraa, vaan se tulee siitä reaktiosta, eli se moninkertaistuu se tilavuus, ne komponentit reagoi sen ilman kosteuden kanssa. Ja sitten siinä syntyy vielä hiilidioksidia, mikä erityisesti paisuttaa sitä, että se on niinku se periaate, miten tuommoinen uretaanivaahto valmistetaan ja kuinka se sitten niinku työstetään kohteissa. Että joo, ja vähän koostumukseltaan tuo on vähän kuitenkin semmoista niinku kermanvaahdon kaltaista, että vähän tuommoista ilmavaa niinku höytön tyyppistä. Että sitten on joo. Tuolla se on, se on ihan siis nestemäistä tuolla sisällä. Puhutaan semmoisesta esipolymeerista, se on niinku paineenalainen aerosolimuodossa neste,
Ja sitten kun se on työmaalla kuivannut ja sitä leikataan, niin se on käytännössä niin kuin solumuovia ja siinä vaiheessa hyvin, hyvin matala tiheyksistä. No siis vaikka nämä polymeerit ja muut sitten menee niin se yläastekemia yli, niin että tämä ei ole semmoinen ikään kuin raaka, anteeksi nyt, pakko kysyä näitä, näitä juurta jaksaa, että se ei ole semmoinen raaka-ainekauppa, että sä menet ostaa ämpärillisen niitä valmiita, vai onko siinä, siis, onko siinä vesi jossain niin pohjana, vai siis miten, miten se, nämä kaksi ainesosaa, mitä sä sanoit, niin miten ne saa, mistä no, ne tehdään? Ne on sitten... Niin siitä tulee semmoista muovin kaltaista, niin öljypohjasta niin. Esimerkkinä tämä iso syanaatti ja polyolit on sitten enemmän niin kuin luonnon tuotteita, mitä jalostetaan. Että vesi ei oikeastaan tuossa valmistuksessa ei kuulu mitenkään ja sinne pulloon ei saa edes laittaa vettä, koska se aiheuttaa tuon pullon repeämisen sitten. Jaha. Täyttövaiheessa. Siitäkin on kokemusta kyllä. Pakkohan se on testata. Miten kävi siis? Joku laittoi sinne tipan vettä ja sitten vahingossa? Kollegalla meni itse asiassa tämmöisessä nestekaasupullossa oli kondenssivettä. Ja sitten laboratoriossa täytettiin kaasua semmoisen koneen kautta noihin koepulloihin. Ja se vesi päätyi sinne pullon pohjalle ja se aika nopeasti alkoi reagoimaan. Ja kollega laittoi semmoiselle teräshyllylle ton pullon. Muutaman minuutin päästä kävi semmoinen helvetinmoinen pamaus ja se vääntyi se metallihylly tämmöiseksi V-malliseksi ja pullo meni kipsilevykatosta läpi, että siinä olisi voinut käydä tosi huonosti. Sitten vettä, semmoinen raksi, että ei vettä. Joo, kyllä. Että. Parempi välttää. Mutta käytän tuotetta oikein, tulee vähän samalla tavalla, että kyllä noin niinku purkit myöskin, että noissakin taitaa aina lukea se, että ei saisi säilyttää niin kuin auringonvalossa. Ei, nämä on aerosoleja, ihan sama kuin joku hiuslakka, että auringonvalo 50 astetta on se ehdoton maksimi. Että kai te olette testannut. No, sanotaan näin, että joka vuosi joku asiakas testaa sen, että esimerkkinä että viimeisin tapaus taisi olla, kun kesällä asiakas oli jättänyt transporterin koelaudalle tommosen pullon auringonpahteeseen ja ikävä kyllä siinä kävi aika ohrasesti ja vakuutusyhtiö pesi heti kätensä. Kas kumma. Siis mulla kävi viime talvena vähän vastaavanlainen boksahdus, mutta se oli energiajuomalla ja no jokainen voi miettiä miltä hytti näyttää, kun siellä tommonen tölkki energiajuomaa jäätyy ja se niinku räjähtää sinne ja se niinku haju oli pari kuukautta siellä ja pari kertaa sisäpesu vasta, niin sen saa pois, mutta sitten toi kama. Toi ei lähde siellä niinku sitä kyllä saa jynsyttää vahingossa. Toinen tommonen juttu kävi. Kaverilla oli tommonen museorekisteröity jenkkiauto. Talvella sitten lämmitti autotallia tommosella erillisellä puhaltimella ja toi pullo oli sitten siinä vieressä ja se tietysti pamahti ja tää jenkkiraudan koko maalipinta oli tässä semmoista uretaanitäppää, mikä ei kyllä lähtenyt millään. Että. Joo, se on kyllä niin oma perskokemus on kyllä se, että jos laittaa ne ykkösvaatteet päälle, kun uretaania levittelee, niin ei ole sen jälkeen ykkösvaatteita enää. Että. Pakko muuten ehkä mainita yksi juttu liittyen just tähän lämpötilaan ja muuhun, niin voisi samalla kertaa varmaan sanoa sen, että sit työmaalla niin ei kannata, jos on jäänyt vähän väärään paikkaan säilöön noin, niin lähtee lämmittelemään itse keinotekoisesti missään nimessä. Että siitäkin on kokemuksia just, että sen ei saa keinotekoisesti lämmittää piste. Niin, että sitten vaan lämpimää johonkin sisälle tai johonkin koppiin niin, vaan. Joo, että pitää viedä sillä tavalla. Paras on joku edellisenä päivänä, sä tuot ne lämpöiseen tilaan. Että. Joo, se on ärsyttävää joskus, kun on työmaalle jäänyt vaikka varastoon ulos uretaanit. Ja jos ei ole semmoista, mikä nyt optimaalisesti toimii siinä plus 10 asteessa, niin sitten se on, pitäisi työ suorittaa, mutta ei sitä oikein tahdo tulla mitään. Siinä on tosiaan se parempi viedä autohyttiin ja keinotekoisesti hytissä lämmittää sitä sitten. Joo, tosiaan niin just työmaan lämmittämät. Ei. Joo. Mutta siis toki just se, että ponnekaasu on monesti käy siten, että no kun itse pyrkii käyttämään, niin pitää sitä oikeassa asennossa purkkiin. Eli sitten kun se on pistoolissa, niin tuo on nimenomaan
tuo, mikä nyt on meillä pöytää vasta, eli se pullon pohja on niin kuin ylöspäin. Kyllä. Ja se, että esimerkiksi kattoa laittaessa, kun se periaatteessa niin kuin valuu se tuote alaspäin siihen pistooliin, niin sitten kun sulla joutuu olla siellä pystyssä se, niin monesti siinä sitten jää vähän, tulee ponneainetta enemmän pois kuin tuotetta. Ja sitten varsinkin jos se jollain, niin kuin, no sanotaan kaverille, kelle uretaani ei ole niinkään tuttu, niin siinä käy monesti helposti niin, että jos ei sulla uretaani niin pullo niin kuin oikeinpäin, eli tässä tapauksessa niin kuin väärinpäin, että se niin kuin voi miettiä aina silleen, että se niin kuin valuu kuin neste sieltä pihalle, että kumminpäin se pitäisi olla, niin se, että jos sulla on väärässä asennossa uretaanipistoli, niin sieltä tulee ponneainetta enemmän, niin sitten loppujen lopuksi sulla käy silleen, että kun mulla on käynyt tää niin kuin moni kertaa, että mä otan sieltä pistoli valmiiksi, heiluttele vähän. Joo, tää on, täällä on niin kuin yli puolet vielä kamaa jäljellä, ja sitten mestalle, ja se olisi silleen, niin kuin, että mitä tässä on taas tapahtunut. Mutta se, jos se on, jos se niin kuin, sen saa kyllä niin kuin ihan tyhjäksi, niin sulla huomaa niin kuin painosta heti, kun se on niin kuin aivan tyhjä tuote, että sinne ei kyllä jää niin kuin mitään sit sisällään. Joo, kyllä. Että siihen, mihin välillä törmää, niin on tosiaan saumavaahtopistoolin kunto, että se ei ole kuitenkaan nyt ihan ikuinen se työkalu, että sinne tämä kohta, mihin tämä pullo sinne sovitetaan, että siihen voi kertyä semmoista kuivannutta vaahtoa ja se sitten tuo pullo ei niin kuin mene tarpeeksi syvälle lopulta enää ja silloin tulee se semmoinen, saattaa käydä, että se tuntuu, että se pullo ei tyhjene, johtuu ihan siitä, että se venttiili ei niin kuin aukea enää kunnolla siinä, että siihen auttaa ihan timpurin puukolla, kun puhdistaa välillä sitä pistoolin sovitetta. Niin. Mm. Tai jos sattuu pistoolin jämähtää, niin siihen teillä on myöskin tuotteita sitten nämä. Siihen uudistus löytyy jo semmoinen cleaneri, millä voidaan ajaa siitä läpitteen. Mutta tuohon niinku itsellä, kun käytän uretaan, niin siis se on sama kuin ajan moottoripyörän, niin semmoinen tietynlainen pakko mieleen, että aina painelee sitä vilkkuu pois näppäintä. Mutta siis sama juttu uretaanin kanssa silleen, mun ei tarvitse edes ajatella sitä, niin vaikka silleen, että jos mä laitan vaikka ikkunoissa vaikka sivuteka, sivut laitan siitä ja sit niinku edes astun taaksepäin, niin mä ruvaan sen saman tien niinku automaattisesti kiinni sen niinku pistoolin, et ei mulla se, jos se on auki, niin mulla tulee niinku vaahtoa sieltä. Joo. Ja sit välittömästi, kun se lopettaa ne kiinni. Ja ei se siis saa niinku mun koko työuran niin kun aikana saa laskettua ihan niin kun yhdellä kädellä, kuinka monesti mä oon edes joutunut käyttämään sitä omien juttujen takia niin kun, puhdistusainetta. Et käytännössä, et mulla on ollut pistoolit käytössä niin kun sama pistooli niin 4 tai 5 vuotta, eikä mä oon ikin tarvinnut putsata sitä pistoolia muuta kuin mekaanisesti vähän puukolla ne ylijäämät, kun se muistaa aina lukita ja säilyttää oikein päin. No varmaan ensimmäisiä kokemuksia uretaanista oli se, että kun sanottiin, että no ne et käy vaihtaa pullo, niin mä sitten työmaa toisessa päässä otan pullo irti ja sitten sekoilen siellä työmaalla 16 kesässä, että missä täällä on uretaani, ja sitten löydän sieltä jostain purkia ja rupean sitten vartin päästä sitä kiinnittää, niin se oli just sen verran päässyt tukkoon menemään, että sitten sieltä tuli hetki aikaa, se oli sitten siinä, että ja ihan oli uusi pistoli ja että sain asiasta kuulla sitten kyllä huomautuksia, mutta taas kantapää kautta se oppii hyvin nopeasti, että se kun pistoolis ja jos se menee tyhjäksi, sitten sä säilytät sitä niin kuin tyhjänä vaan kyllä, siinä kiinni, joo. Että ei se niin kuin ainoastaan silloin, jos sä haluat kokonaan putsata se ja jättää ihan pelkästään pistoolin, niin sitten vaan pitää olla puhdistusainet, jolla vetää se niin kuin kunnolla läpi. Mulla on myös pistooleita, mitkä on ollut monta vuotta käytössä. Et kunhan siinä on aina se pullo kiinni, oli se sitten tyhjä tai täys, niin aina on pelannut kyllä. Mm. No jos sanot, että Titanillakin on vaikka 10 erilaista vaahtoa tällä hetkellä, niin miksi ihmeessä tarvitaan sitten 10 vaahtoa? No kyllä siinä varmasti niin kuin toi markkina sanelee, että käyttäjäkunta on tosi laajaa, että sanotaan niin kuin kesämökkiläisestä ammatti-ikkuna-asentajahan, että siellä on eri asioita, mitä käyttäjä niin kuin arvostaa. Että sanotaan ikkuna-asentajalle voi olla ykkösasia
se pullon tuotto, että sieltä saadaan iso määrä litroja, jolloin niin kuin pullon vaihtoja on vähemmän työpäivän aikana. Tai sitten toinen, että tuote laajenee hyvin vähän. Esimerkkinä tämmöinen Tytanin low expansion vaahto, mitä niin kuin ikkuna-asentajat erityisesti suosii. Eli tulee tosi vähän hukkaa. Että se, kaikki se, mitä joudutaan niin kuin kuivana leikkaamaan pois, niin sehän on hukkaa. Että, että esimerkiksi tuolla low expansion vaahdolla, niin siellä saattaa tulla listottaja vaahdottajan perässä, että ne tietää, miten se vaahto paisuu, osaa toimia niin, että se ei tule ollenkaan sieltä karmista yli. Niin listottaja pystyy viimeistelynaulaimella listottaa saman tien. Että tämmöisiä asioita. Sitten taas joku kesämökkiläinen saattaa hänelle riittää ihan peruspillivaahto. Tärkeintä on se, että se toimii kaksi kesää, että siinä on pitkä varastointiaika, että hän pystyy vaikka kahtena kesänä fiksaa jonkun jutun sillä. Mutta se on kyllä niinku, onneksi työmaalle ei enää juurikaan niitä saa tuoda, koska ne on yleensä sitten monesti kertakäyttömeininki. Ja sitten näistä tosissaan, kun sä pystyt käyttämään sitä niinku vuoden päivät, vaikka joka päivä se pikkusen niinku napin laittaa sitä johonkin ruvin kannan päälle, vaikka että se niinku tulee sen. Mutta tuossa kun sä puhuit tästä, että kun ikkunoista just sitä, kun siihen laitetaan uretaan, niin mullakin on ollut työmaalla, että mä oon joutunut käydä keskustelua, että ikkuna on 17 senttinen ja mä laitan silleen, että siihen uretaan ja sitten siellä vastaava mestari sanoi, että joo, että sä oot vaarottanut päin persettä, että se on 2 senttiä vajaa toi uretaan, että no hän ei maksa ennen kuin on täynnä. Ja sitten mä menen vetää sinne ikkunoihin, missä oli se 2 senttiä vajaa, muutenhan oli täysi, eli 15 senttiä uretaan. Niin mä menen sitten vetää sinne silleen, että se tulee täyteen ja leikkailen sitten sen jälkeen sieltä pois, jotta sain siitä ikkuna-asennuksesta rahat. Mutta sehän, sanoppa se, mikä se U-arvo tuolla on, että se tuossa etukäteen vähän puhuttiin, että se on vähän, siinä ei ole selkeästi vastaavamestari ihan ollut perillä asiasta silloin, mutta... No se on karkeasti 0,5 luokkaa silloin, kun meillä on 100 milliä niin kuin kuivanutta vaahtoa syvyyssuunnassa. Että käytännössä aina parempi on tuolla vaahdolla se U-arvo, mitä ikkunarakenteella. Että jos se 100 milliä niin kuin antaa enemmän energiatehokkuutta, mitä se ikkuna pystyy niin kuin tuomaan. Että ja tänä päivänä se 17 senttiä syvä ikkuna on niinku ihan perus niinku normaali, että siinä mielessä, että se on jopa helpompi vaahdottaa sitä, että vaikka sulla jäisi tarkoituksellisesti sentin 2 vajaaksi, silloin sulla voi se listottaja käytännössä vaikka tulla välittömästi siitä, ainakin teoriatasossa voisi tulla perässä. Joo. Mutta sitten toi, esimerkiksi kun käytetään ikkunoissa ja tolleen, niin miten sitten lähtökohtaisesti, kun tässä on isoja eroja, itse mä aina niin teippaan höyrysulun sisältä ikkunoihin, ja sitten toiset sanoo, että sitä ei saa teipata, että uretaan ne toimii sinne, mikä on ihan virallisesti nyt teidän niin näkökulma, että miten se oikeaoppisesti, tarvitseeko sitä teipata höyrysulkoa vai ei, vai onko se uretaanina ihan hyvä? Joo, kyllä tätä kysytään meiltäkin, eli kyllä se lähtökohta on se, että jos siellä on höyryn sulku siellä rakennuksessa tai rakenteessa, niin silloin tuo vaahto pitää myös teipata tai massottaa, että se ei niin kuin höyryn sulkuna toimi, tuo pelkkä vaahto. Että se on, nämähän on todella ilmatiiviitä, mutta sitten niin kuin se vesihöyryn konvektio kyllä menee läpi tuosta kuivaneesta vaahdosta. Että mä oon niin kuin itse sanonut, että hyvän rakentamistapan tavan mukaisesti, niin kyllä se kannattaa niin kuin teipata tai massottaa ja osa asiakkaista sitä niin kuin osaa kohteissa sit jo vaatiakin, että se on osana sitä ikkuna-asennusta se lisäteippaus. Ja tässä sitten, miksi erilaisia vaahtoja tarvitaan, niin myös itselle tuli ehkä, en ole käyttänyt uretaania liimaamiseen. Ja se nyt tuntuu olevan myöskin yksi näiden yhden malliston ominaisuus takaan, useammankin. Niin onko tämä niin pitkään ollut tarjolla tämmöinen liimaaminen uretaanilla? Esimerkiksi alajuoksuja tai... Onko
kai se verrattain uusi ilmiö, jos ajatellaan 50-luvulta vahdot lähti, mutta kyllä on niitä nyt ollut mitä? No sanotaan, että tuossa 2010 jälkeen se rupesi, niin kuin aloiteltiin sitä liimavaahtokehittämistä, ja nyt on sitten, meilläkin on esimerkkinä, meillä on 3 eri pistoolivaahtoa, mitkä on ihan puhtaasti niin kuin liimaamiseen. Siellä on niin kuin kivelle omansa, rakennuslevyille omansa, ja sitten on tämmöinen hyvin nopea jokeri, millä pystyy vähän tekemään kaikkea. Että se perusero niin kuin liimavaahdon ja normieristevaahdon kesken on se paisuvuus, eli liimavaahdosta on niin kuin poistettu se paisuminen. Eli jos sä liimaat vaikka alajuoksu ja sulla on lattialämmitykset ja sä et voi siellä mekaanisesti kiinnittää mitään, niin tuommoinen liimavaahto, niin se on tosi nopea, ja sitten kun se ei paisu, niin ne sun alajuoksut ei liiku siellä liimauksen aikana. Että siellähän voitaisiin käyttää niin kuin liimamassojakin toki, mutta sitten siinä on yleensä tämmöinen vuorokauden ventta, että sä pystyt jatkaan pystysuunnassa sitä työtä. Ja liimavaahdolla se voi olla 10 minuuttia, että sä voit jatkaa jo rungon rakentamista. Kestääkö se sitten irrotusta, tai tavallaan jos sä liimaat, jos sä käytät perinteistä rakennusliimaa ja sä voit sitten vaikka käyttää sitä pois paikaltaan ja sitten laittaa takaisin, tarviiko se silloin uudet uretaanit sitten? Tarvii joo, siis kyllähän se liimavaahto, niin kuin, jos sulla on puubetoni pinta, niin se liimaa niin kovaa, että se niin kuin säleenä lähtee puu sitten, että kyllä se on luja se liima on sitten. Mutta siinä vaiheessa, kun se on vielä ikään kuin tuoretta? Joo, kyllä, niin. Kyllä sitä pystytään muutamia minuutteja säätämään, niin. Matupassiin nakutella ja noin, mutta. Miten muuten mulla nyt sanotaan viimeisen vuoden sisällä tämä niinku, elastinen niinku uretaan, että on tullut tutuiksi sille, että työmaalla niinku käyttänyt näitä? Ja esimerkiksi monesti kun tehdään vaikka näistä Finformia esimerkiksi uretaan, ne levyistä tehdään lisääristystä tai vanhaa rakennetta korjataan, niin heillähän on ihan suoraan se, että ainoastaan millä niitä niin kuin kiinnitetään normaali puurunko olisi, että se vaahdo pitää olla elastinen. Että just se, koska puurunko ja kuitenkin tämmöiset erilaiset niin kuin eristelevyt, niin niissä on eri taas nämä eri tavalla lämpö laajenee, niin sitten se, että kyllä niin kuin normaali uretaanikin vissiin jonkin verran joustaa, mutta taas niin kuin, sitten kun jos jo sieltä nyt kuuntelee, että jos joku kerta kokeilee tuommoista elastista vaahtoa, niin siis se on ihan se, semmoista, niin kuin, miten nyt sanoisi, se elastista saatat käteen sitä, vaikka se olisi kovettunut, niin sä tunnet se siitäkin, että tämä on tämmöistä vähän niin kuin purkkapalloa semmoista, niin kuin, oli se sitten, kun vetänyt muun muassa tuommoisia levyjä tässä yhdessäkin projektissa niin kuin kattoon kiinni. Eli uretaanilevyt laitettiin kattoon ja mä sitten ylhäältä päin vedin tätä elastista uretaanivaahtoa sinne. Niin se, että siellä oli parhaimmillaan niin kuin metrin jojoja niin kuin alaspäin, kun se oli niin kuin laitoin johonkin kohtaan vissiin vähän liikaa ja sitten kun se turposi sieltä, mutta ei lattia sotkeutunut yhtään. Että sinne jäi niitä jojoja kyllä, mutta lattia aivan puhdas. Ja mä siinä vaiheessa etukäteen mietin, että minkälainen sotku mulla on sit siellä sisäpuolella, mutta ei yhden yhtä tippaa tullut alapuolella, kun se kuitenkin niin kun, oli niin kun sitkeämpää kuin tommonen niin kun normaali uretaani. Ja sitten no hyvin monessa projektissa sitten ollut myöskin ottanut sen takia, koska se on vähän sitkeämpää pysymään siinä ja muodossaan. Niin. Mutta miten toi muuten, että onko toi kuinka uusi tuote? Mulle se on uusi tuote. Että paljon sitä menee tuolla? No meillä se on ollut 3 vuotta suunnilleen tuo Elastic, Tytan Elastic, ja kyllä sitä menee, että erityisesti jos sulla on vaikka hyvin isot ikkunat, niin siellä just se lämpöliike voi olla haaste, että siellä on elastiselle vaahdolle paikka. Ja sitten tämmöiset jotkut elementtitehtaat on alkanut käyttää, että jos heillä on ikkunat on valmiiksi kiinni niin kuin elementeissä ja sitten on kuljetetaan vaikka Suomesta Ruotsiin ne elementit, niin siellä saattaa sitten kuitenkin olla sitä ikkunan säätötarvetta ennen kuin kohde luovutetaan, niin se elastinen vaahto antaa vähän enemmän sitä pelivaraa siihen ikkunan hienosääntöönkin vielä. Että
Et tosiaan normivaahtokin noin 10% kyllä joustaa, että kaikki tietää, että sehän ei ole niinku kivikovaa. Että, mutta just tämmöiseen, niin kun sulla on vaikka joku isoja ikkunoita meren rannassa, sulla on kova tuulikuorma siellä ja tämmöisiä tekijöitä, tai joku hirsikehikko, niin kyllä se elastinen on ihan paikallaan siellä. Että. Niin, että on kuitenkin niinku, on sitä ollut useamman vuoden, mutta tämä on just tämä, että se pääsee siihen niinku työntekijöiden kouraan sieltä kaupasta, niin se on aina, sieltäkin me rakennusalalla kuitenkin, vaikka mekin Nymanin kanssa mietitään, että me kuitenkin kokeillaan kaikkea uutta ja tolleen, niin hyvin monessa sitten, kun taas tulee tilanteita, että työmaalla on kiire, justiinsa, että sun pitää mennä tekemään sitä tiettyä juttua, niin sitten kun sä tiedät, että okei, nyt mulla ei ole aikaa ylimääräistä lähteä testailemaan, että tää on hyvä, mä otan sen, niin sekin taas, että sitten kun siihen taas oppii jonkun toisen tuotteen, niin sitten sulla on niinku vaihtoehtoja. Joo, ja sitten mihin on kans huomannut, niin noin suunnittelijat alkaa speksata jo, että sun lukee se kohteessa elastinen vaahto, niin silloin timpurikin tavallaan, hänen on pakko niinku hakea se elastinen vaihtoehto siihen. Että. Annatteko te koulutusta jälleen myyjille, tai jos ajattelee, että mennään perusrautakauppaan ja sieltä löytyy näitä vaahtoja, niin saako se rautakaupan myyjä kertoa, että vai annatteko te ylipäätään teidän edustamille tuotteille, niin ikään kuin pidättekö sitä? Joo. Kyllä me tuotekoulutuksia pidetään ihan rautakaupan henkilöstölle ja sitten voi olla rautakaupan asiakkaita, että rautakaupan tiloissa urakoitsijalle koulutusta tai työmaalla sitten. Että. Paljon vaihtelee eri tuotealueita, meilläkin on tuotteita ja merkkejä aika paljon, niin tämä on kyllä yksi niistä, missä varmasti enemmän pidetään jopa niitä koulutuksia. Miten tämä on päätynyt teille? Tai jos ajatellaan ylipäätään, niin teillä on tämmöinen yksi uretaani, niin mitä te, jolla on laaja skaala tavaraa, niin miten sitä on päätynyt teille myyntiin? Tai mikä teillä on prosessi ylipäätään, jos te valitsette, kun teidän pitää kuitenkin seisoa sen tuotteen takana? Joo, ehdottomasti. Ja meillekin aika joka vuosi useampia erilaisia edustuksia tuotteita tarjotaan sitten, kun nähdään, että tuotteet löytyy tuolta myymälöistä, niin ollaan silleen monelle kiinnostava kumppani sen takia. Ja tässä kävi itse asiassa silleen, tämä onkin vähän erilainen tarina ehkä että näillä oli itse asiassa tytäryritys, taisi olla aluksi jakelija, sitten tytäryritys täällä Selenalla täällä Suomessa, ja ne sitten totesi, että aika ehkä vaihtaa tytäryritysmallia tähän paikalliseen jakelijaan ja toimijaan ja Selena sitten arvioi Suomessa useampia eri niin kuin meidän alan yrityksiä, että keneen ottaisi yhteyttä, ja ne oli sitten todennut, että rakennuskemia voisi olla se heidän mielestä paras vaihtoehto, ja jonkin aikaa sitä keskusteltiin, että oltiinko me samaa mieltä vai ei, niin kuin tyypillisesti nämä neuvottelut menee, mutta viime kädessä me tiedettiin tuotteet jo etukäteen. Hyvä tuotemerkki ja laadukkaat tuotteet, että mun vilpitön mielipide on se, että Selenalla on parhaat vaahdot, ja se sitten pääty siihen, että me päädyttiin ottaa sitten se tytäryrityksen liiketoiminta haltuun, ja itse asiassa tänä päivänä niin Tytania myydään Suomessa euroissa yli 3 kertaa enemmän kuin mitä silloin, kun me lähdettiin tähän, joskus ollut 2000. Vitsi, tämä menee vajaa 10 vuotta ehkä jo aikaa. Tämä menee aika niin nopeasti, mutta jotain semmoista 90 vuotta. Aika menee nopeasti, mutta vaahto pysyy. Niin, joo. Ja siitä itse asiassa voisi pari sanaa ehkä siitä valikoimasta just, että miksi valikoima on tuommoinen, niin, tai noin iso. Jos jotain lisäisi siihen, niin totta kai, niin sitten meillä on talvi- ja kesävaahdot, niin joissain noissa vaihtoehdoissa, niin se tuo sitten vähän lisämäärää siihen. Ja toisaalta sitten, kun se vaahto kuitenkin kehittyy niin kuin tavallaan pari vuoden välein, niin jotain uutta nyt keskimäärin on sitten tullut siihen valikoimaan. Ja sitten jos me ajatellaan vaikka sitä Tytan 65, mikä on meidän ykkösvaahto ja taitaa olla maailmassakin ykkösvaahto niin kuin yksittäisenä tuotteena, eniten myydään, niin sitten nyt esimerkiksi Ville puhui siitä 6-5 litrasta, niin nyt meille tuli tämä Tytan Ultra
Ultrafast 70, missä se on jopa sit 70 litraa. Mutta ei se ole niin yksinkertaisesti vaihtaa sitä 65, mitä kaikki on tottunut ottaa sieltä hyllystä, niin yhtäkkiä, että no hei, nyt otetaan se 65 pois ja laitetaan parempi tilalle, niin sieltä voi tulla aika monta sitten, kuka on tottunut käyttää sitä samaa, niin vähän eri mieltä, että ei nyt olisi pitänytkään sitä vaihtaa. Et sitten, totta kai pikkuhiljaa yritetään sitä valikoimaa sitä aina parantaa ja supistella silleen. Mutta kyllä viime kädessä niin se on just näin, että kun on eri hyötyjä, niin ei ole semmoista magic bullettia tai tämmöistä, että yksi vaatto kaikkeen, niin ei se vaan mene. Mites nää, jos ajattelee, kauas toi vaahto kestää rakenteessa, jos on tullut vastaan vanhoissa taloissa näitä varmaan sitten sitä ensimmäisiä uretaaneja. Kyllä se vähän pölyksi häviää siellä sitten. Ehkä se on siinä, kun niitä on vähän raapassu ja koskenut, mutta toki jos ne pysyy paikallaan, niin onko se ikuinen? No ei se nyt varmasti ihan ikuinen ole, mutta kyllä sille sanotaan 30 vuotta, 40 vuotta voi laskea ihan hyvin. Että jos se vaahto vaan on suojassa niin kuin auringonvalolta, että se auringonvalo on se pahin vaahdon vihollinen, mutta esimerkkinä on niin kuin sanotaan, että putkiremontin niin vaahto kestää, että kun sä uusit putket ja siellä vedetään vaahtoja, niin seuraavan kerran kun putket uusitaan, niin sit tarvii vasta vaahtojakin niin kuin uusia. Miten tämmöinen tutkitaan tai testilaboratoriossa varmaan tällainen kemistin erona osaat kertoa, mutta että sitten, että vaikka te olette kehittänyt elastisen vaahdon ja sille oletetaan se 50 vuoden käyttöikä, että se pysyy se elastisuus myöskin hengissä, miten se tehdään? No käytännössä siellä on tämmöisiä testejä, että sulla saattaa olla vaikka 100 000 kertaa tehdään tämmöinen venytystesti, joka imitoi sitä, että sen 50 vuoden aikana oikeassa käyttökohteessa voisi tulla tämmöinen määrä niin kuin rasitusta ja sitten pystytään niin kuin siitä laskeen, että vähintään niin kuin saman se kestää sitten siellä oikeassa kohteessa kuin siellä laboratoriotestissä, mikä on niin kuin nopeutettu. Onko joillain tuotteilla jotain vanhennustunneleita tai kaappeja tai tämmöisiä? Joo, kyllähän niin kuin, mihin ne perustuu? No, se on niin kuin periaate on yleensä se, että lämpöhän vanhentaa kaikkea, materiaalia, muovia, mitä tahansa. Että tässäkin tuotteissa niin kuin voidaan keinotekoisesti voidaan pitää vaikka 40 asteen lämpötilassa 2 kuukautta tuota tuotetta. Ja se niin kuin simuloi sitten vuoden säilytysaikaa huoneen lämmössä. Et sillä voidaan niinku tutkia sitä, kuinka se tuote ikääntyy ja että ne ominaisuudet on varmasti vielä vuoden päästäkin kunnossa. Että voi sen parasta ennen päiväyksen laittaa sitten. Joo, ei se, siitäkin kysytään paljon siitä pohjaleimasta, eli eihän se niinku tarkoita, että sen päivän jälkeen se tuote ei toimisi, mutta se on niinku se aikamäärä, missä ne valmistaja lupaa, että ne ominaisuudet säilyy niinku mitä on luvattu, että mä oon itse käyttänyt vaahtoa, mikä on ollut 3-4 vuottakin vanhaa. Toimii kyllä, mutta se tulee vähän raskaampana niin kuin pihalle ja heikommalla paineella, mutta kyllä silläkin mä oon pystynyt tekemään. Että. Niin, ehkä semmoisissa tapauksissa, jos niitä oikein vanhoja pulloja on, niin ne sit laittaa johonkin väliovien niin kuin tyyli karmien ympärille, eikä välttämättä kokeile saada sitä 17 sentin vahvaa ikkunaa niille täyteen, niin, kun itsekin kokeillut niitä vanhoja jotain, että täältä muuten löytyy tuota varaston perältä tämmöinen ja leima mennyt ajat sitten, mutta ei sitä viitti roskiinkaan heittää, eikä noita vissiin saa niinku muuten hävittää kuin täysin tyhjänä, että joo, sekin taitaa tässä olla myöskin semmoinen, että ne on ihan tosiaan ongelmajätettä silloin, kun siellä on painetta sisällä, että jos se on aivan tyhjä, se tarkoittaa myös sitä, että se täytyy olla paineeton, eli siihen täytyisi niin kuin puukolla lyödä lopuksi sitten pieni reikäkin, niin silloin se menee metallijätteeseen kyllä. Mutta sitten taas yleensä aerosoleissa on kehotettu, että niitä ei saisi niin kuin puhkasta tyhjänäkään, jolloin silloin ne menee niin kuin rakennus tuonne jätteen käsittelyyn niin kuin kemiallisena jätteenä, samaa mihin maalit ja muut.
Eli käytännössä vahingossa, jos siihen puukko lipäsee, niin sitten se saa mennä metallikierrätykseen. No näin se on. Kyllä mä itse kotioloissa, kun se pullo on tyhjä, niin mä lyön siihen kyllä reijään ja sitten mä vien sen metallikeräykseen. Että... Hmm. Miten päästiin tämmöiseen kierrätykseen ja ympäristöasioihin, niin minkälaista myrkkyä tämä on? Jos ajattelee käyttäjänä, esimerkiksi jos ammattilainen joutuu tekemään paljon uretaanin kanssa hommia. Miten, eikö sulla ole kokemusta sitä, kun se jämii käsiin? Juuri tätä, että onko, pitääkö tässä nyt alkaa testamenttia kirjoittelemaan? Kyllähän varsinkin tuo iso suonaatti, mitä tuo pullossa on, mikä on se peruskomponentti, niin se on kyllä haitallinen. Että siinä on ihan H351, että epäillään niin kuin jopa syöpä aiheuttavaksi aineeksi, mutta sitten taas toisaalta valmistajat on pystynyt kehittämään noista semmoisia, että siinä työskentelyvaiheessa niin sieltä ei niinku juurikaan mitään vapaudu. Että se on niinku, sulla on tuossa, kun toi pullo on meidän edessä, niin siellä on kaikki ne vaarat kyllä, mutta sitten kun se reagoi, niin tavallaan ne myöskin ne haitalliset aineet niin kuin poistuu, että tämä tavara, mitä meillä on tässä edessä, niin tämä on ihan kemiallisesti niin kuin inerttiä, että tästä ei niin kuin mitään vaaraa aiheudu, mutta sitten jos sulla on tuo raaka vaahto, mitä sä vetäset tuohon eteen, ja, niin se on sitten kuitenkin vähän erilainen. Että. Mutta eli mieluummin hanskat kädessä sitten. Kyllä joo, hanskat on syytä olla, mutta ehkä tärkein on niin kuin hyvä ilmanvaihto sitten kuitenkin. Et jos teet pienessä suljetussa tilassa paljon vaahdotusta, niin vähintään olisi joku suorattava hengitys. Joo, jos siellä ei ole ilmanvaihtoa, niin sitten pitää olla tämä koneellinen, mikä se on se järjestelmä sitten, mikä suodattaa sitä. Että useinhan työmailla, jos ikkunoita laitetaan ja ikkunat puuttuu, niin siellä on aika hyvä se ilmanvaihto muutenkin, mutta sitten jos on tämmöinen työtila, sisällä teet jonkun homman, niin kyllä siinä täytyy huomioida se suojain. Että. Mutta valmistusvaiheessa varmaankin jossain vaiheessa tuli nämä, että pahimpia myrkkykaasuja ei saa enää käyttää ja että näidenkin kemia on varmaan muuttunut tässä vuosien varrella ehkä parempaan suuntaan, päästöttömämpään. Joo, näissähän oli, sanotaan silloin 80-90-luvulla, niin kaikki ponnekaasuthan oli näitä voimakkaita CFC-kaasuja, millä on se kasvihuoneluku oli tosi korkea. Se aikaan sai sen, että nämä oli niin kuin yksi tuote, kesät, talvet, sama kama. Se toimii joka tilanteessa. Otit kylmästä pullon tai lämpöisestä, niin tuote pelasi, koska nämä CFC-kaasut oli niin voimakkaita ponneaineita, että ne mahdollisti sen. Mutta sitten tosiaan kiellettiin 90-luvulla Kioton ilmastokokouksen myötä nämä CFC-kaasut, jotta maailma ei lämpenisi liikaa, niin silloin jouduttiin... Että maailmasta jäisi jotain muutakin jäljellä, kun ne uretaan sillä seinässä. Silloin jouduttiin sitten noin ponnekaasut käytännössä miettiin ihan uudestaan, että nykyään ne on niinku propaani, butaani on ne yleisimmät, mitä siellä on, että niillä on huomattavasti pienempi se ilmastoimpakti. Että. Joo. Mutta siis käytännössä, kun noit tuotteet kuitenkin nyt on niin kun jonkin verran erilaisia, niin käytännössä rautakaupoissa lähtökohtaisesti pitäisi niin kun myyjien osaa vähän neuvoa, että minkälaista sitten mihinkin kohteeseen, jos ei sitä nyt suoraan niin kun lue esimerkiksi, että pitää olla vaikka elastinen toi niin kuin uretaanivaahto, että sieltä varmaan saa kuitenkin sen kyllä tarvittavan sieltä tiedon sit niille, ketä niin kuin ensimmäisiä kertoja valitsee sieltä sitä. Mutta teillähän on kans ihan pistoolejakin, että niin kuin myytte niitä ihan suoraan, millä nämä pistoolivahdot käytetään myöskin, että itse niin kuin suosin, vaikka olisi vähemmän käyttöä jossain vaikka kesämökillä tai kotona pitäisi vähän laittaa, niin silti mä melkein sanoin, että se on halvempi, että ostaa sen pistoolin ja pistoolipullon, että se niin kun, sä voit käyttää sitä useampana kertana. Jos sä laitat sen aina kiinni huolellisesti, niin se pysyy pitkään hyvänä. Kyllä joo. Toisaalta sitä pillinvaahdon pilliäkin kyllä pystyy napsiin, että siihen kuivaa pieni pätkä, niin sä leikkaat saksilla vähän pois, niin
se toimii kyllä edelleen, mutta se on siinä pillivaahdossa on se tavallaan se työskentelytarkkuus on vähän semmoinen kömpelömpi kuin tuossa pistoolivaahdossa, että sen takia kyllä tuo pistoolivaahto on niin kuin se ammattimiehen vaahto. Että. On, saa pikkusen tarvittaessa vähän kapeampaa suulaketta myöskin tässä tosi ahas paikka, mihin sitä pitää saada työnnettyä. On parempi kontrolli. Kyllä. Sitten pistoolissa on vielä se, että kun siinä on tosiaan se virtauksen säätö, niin sä, kun sä säädät sen, sitä rajoitinta vasten, niin sä saat aina niin kuin samanlaista, että sä vedät siihen rajoittimeen, niin sut säädät, niin se on aina samanlaista palkoa tulee, kun sitten taas pillivaahdossa se on semmoista pumppaa, mistä se työ. Että. Joo. Alkaa olemaan pakki kohta aika tyhjä uretaanista kyllä. Onko teillä muuten tuoteneuvontaa itsellä? Siis on meillä tuoteneuvontaa, että kyllä me tulee säännöllisesti aina jotain viikoittain jotain kysymyksiä. Niin. Kysymyksiä sitten. Teillä on tämmöistä varsinaista ikään kuin aspaa, että siellä olisi joku luurin päässä sillä töin. No kyllä sen aina on, että kyllä Ville melkein sitten ottaa nämä kyselyt. Kyllä meillä nyt henkilöstö niin kuin perusasiat joo. Tietää kaikki, mutta sitten jos on vähän erikoisempaa, niin yleensä mä yritän sitten auttaa. Että. Joo. Mut joo. Jääkö tähän, jotain vielä kertomatta niin, uretaanista? Vähän niin kuin loppukadeetit, että et mitä siitä kannattaa laittaa korvan taakse, kun ensi kerran miettii, että mitä käyttää tai muuta vastaavaa. No ehkä yksi asia, mihin törmää aika useinkin, niin on tämmöiset umpinaiset tilat. Eli näiden uretaanivaahtojen tekninen nimihän on niinku saumaeriste. Eli käytännössä tarvii olla avoin sauma, että se kosteus pääsee sinne ja vaahto kuivaa. Ja näitä on sitten, silloin tällöin on tämmöisiä pontoonin eristäjiä, YMS, mitkä sitten haluaa tämmöisen vaikka muovitynnyrin täyttää tuolla vaahdolla ja valitettavasti siinä käy niin, että se vaahto ei tule ikinä kuivaan siellä, koska se kosteus ei pääse sinne. Että se vaan niin laittaa sitä kanssa pulloon. Niin, kyllä. Et mä muistan yhden tapauksen, oli tämmöinen purjeveneilijä ja hän halusi täyttää sen koko maston tuommoisella uretaanivaahdolla ja hän sitten ruiskutti ilmeisesti sieltä jostain reiästä sen täyteen ja otti vuoden päästä sit yhteyttä ja sanoi, että se valuu semmoista märkää kuraa koko ajan, että mitä tässä on tapahtunut. Ja sanoin, että se ei valitettavasti tule kuivaan siellä. Että tämmöisiä tilanteita on kyllä ollut. Joo. Tehdään sitä tässä polkupyörän renkaan. Kyllä se raaaksi siellä jää. Että. Mut siinä vaan pitäisi vetää aina ja hakea jostakin sämpäriäkin, niin vaan niin johkaisia periaatteessa kerroksia, että se aina kerkee kuivumaan siitä niin kuin ylöspäin. Kyllä sillä sanotaan, sä pystyt ämpärin kyllä täyttämään sillä vaahdolla, että jos sä paat sitä vesisumutusta väliin, koska ämpäri ei ole niin kuin täysin umpinainen. Että sä saat tehtyä semmoisen kerros kerrokselta ja sitten sumutat vettä väliin, niin kyllä se aika hyvin. Mut heti jos se on tämmöinen suljettu tila, niin putki tai tynnyri tai joku muu suljettu, niin se ei vaan toimi siellä. Sitten pitää olla niinku kaksi komponenttivaahto, mikä kemiallisesti kuivaa. Että. Mut se on taas rakennusolosuhteet, sit menee aika paljon haastavemmaksi. Mutta täytyy sanoa, että tämän keskustelun jälkeen niin itse on paljon viisaampi uretaanivaahtojen suhteen. Ja minusta on tosi hyvä, että on tarjolla niin monta eri variaatiota. Koska nytkin jälkiviisaan voi sanoa, että olisi voinut joissain kohteissa käyttää muuta vaahtoa kuin mitä käytti. Mutta kysyvä etieltä eksy, että kannustaa erityisesti kaupoissa niin kysymään, että eikä esittää kaikki tietävää, vaan esittää selkeästi tyhmempää kuin on. Niin monesti saa sitten oikein tuotteen sen käsinsä. Näin se on. Ja nyt sitten seuraavan kerran, kun tarvit vaahtoa, niin kannattaa muistaa toi Tytani Ultrafast 70. Siinä tosiaan pääsee leikkaa jopa 10 minuutissa ja niin kuin oli puhetta, että kyllä nämä vaan menee aina eteenpäin nämä vaahdot. Ja ei tarvitse enää käydä siinä niin kuin pitkä safkiset pääsee leikkaamaan uretaan nyt sieltä. Näinpä. Joo,
rakennuskemia, kiitos vierailusta ja Mikko ja Ville. Ja mehän jatketaan teidän kanssa. Meillä on toinenkin jakso, missä puhutaan sitten enemmän liimoista ja päästään tähän WTF:ään sitten käsiksi. Selvii tämä arvotus, kyllä. Mikä on meillä kaikilla siis WTF-paidat tällä hetkellä päällä täällä studiossa. Mutta tällä erää täältä kauppakeskus Lauttiksesta sanomme teille katselijat ja kuuntelijat, että kiitos seurasta ja morjens. Moro. Kiitos, moi.